sisälläin. Se minkä sai muun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkatalo kenttien superkous. Tulevaan KPV-jaropeliin ennakkoa meille haastattelussa Hemmo Riihimäki. Hemmo, minkälaiset fiilikset on tällä hetkellä? Mulla on hyvät fiilikset. Alkukausi on ollut pelillisesti ok, tuloksellisesti ok kanssa. Me ei olla hävitty vielä. Harmittaa TPS-tasapeli, että siitä me ei olisi pitänyt ottaa voitto. Että meillä olisi tällä hetkellä 7 pistettä eikä 5. Mutta me ollaan hyvällä mallilla ja kyllä huomaa, että derbyviikko on aina derbyviikko. On siinä pieni ekstra lataus varmaan joka ikisellä tähän lauantai-matsiin. KPV-fanit on kyllä huomannut, että sulla on hyvät otteet ollut kauden alkuun, niin miten sä itse koet, että on kausi lähtenyt alkuun? No, pitää se olla tyytyväinen siihen, että mä oon päästänyt 2 pelissä, mitä mä oon pelannut, 1 maalin ja pelannut ihan omalla tasolla, että ei ole mulle itselle vielä tullut semmoista huippupeliä, mutta mä oon tyytyväinen siihen, että mä oon pystynyt suorittamaan omalla tasolla ja mä tiesin, että kunhan mä saan chanssin, niin mä käytän sen ja aion käyttää sen lauantaina kanssa. Ja toivottavasti pidetään nollat, jos tulee kutsu, että aloitan lauantaina. Miltä tämä ykkönen on tuntunut sun mielestä sarjana? Yllättävän kovalta. Kovalta tasoinen ja tasainen sarja varsinkin. Että tässä sarjassa kuka tahansa voi voittaa kenet tahansa. Että joka ikinen peli pitää lähteä sille 110%, sä et voi antaa yhtään siimaa. Tässä sarjassa kuka tahansa voi voittaa kenet tahansa, niin kuin ollaan nähty tässä pieniä yllätyksiä kauan alla. Sulla henkilökohtaisesti löytyy myöskin eurooppalaisista seuroista kokemuksia, niin miltä KPV tuntuu seurana tässä vaiheessa? Oikein tosi hyvältä paikalta on tuntunut nyt tämän 1,5 vuotta olla täällä. Olen saanut luottoa valmentajilta ja kanssa pelaajilta. Ja mulla on itselle tärkeintä ollut, mulla oli viime kausi tosi rikkonainen, että istuin penkillä KuPSissa ja pelasin reservipelejä silloin tällöin. Ja mulla on itselle ollut tärkeintä, että mä oon päässyt pelaamaan täällä ja mä saan sitä pelituntumaa. Ja toivottavasti mä oon näyttänytkin faneille, että ihan sama vaikka mä oon lainapelaaja, mä annan KPV:lle ihan kaikkeni. Tuossa justiin derbypelistäkin puhuit alkuun, että näkyy tällä hetkellä joukkueessa, niin millä tavalla toi näkyy toi derby, tuleva derbypeli teille? Se näkyy ihan vaan siinä, että ihan maanantaista lähtien me käytiin se läpi, että okei, derby, se on periaatteessa peli muiden joukossa, mutta Pohjanmaan herruus pitää jäädä Kokkolaan tänä vuonna. Se on niin kuin fakta ja ne on kuitenkin aika lailla päävastustaja myös sarjassa, jos me halutaan tapella siitä noususta. Nämä on näitä pelejä, mistä 6 pisteen otteluita niin sanotusti. Sulla on hyvät näkökulmat tuonne niin hyökkäyspäähän, niin kuka tekee nyt avausmaalin tulevana viikonloppuna? Kai se pitää sanoa mun hyvä kaveri Eetu Rissanen tekee 2 maalia lauantaina. Eli haaste on heitetty. Hemmo, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. KPV Jaro-matsiin ennakkoa meillä on haastattelussa täällä Niko Kalliokoski, päävalmentaja. Niko, 3 peliä takana, 5 pistettä plakkarissa. Minkälaiset fiilikset näistä otteluista? No se pikkusen vaihtelevat. Et tietysti pisteitä voisi olla muutama enemmän ehkä. Ehkä kun olisi pystytty hyödyntämään ne omat hetket pariottelun, että Tepsiä vastaan ja sitten tuolla Vaasassa, että siinä oli mahdollisuudet ottaa 3 pistettä molemmistakin, että vaikka varmaan aika oikeutettuja tuloksia oli molemmat tasurit, mutta et saumat oli niissä, että sinänsä pikkusen semmoinen parannettavaa on kyllä niin kuin tossa, että otetaan niitä 3 pistettä, niin se näkyy sitten myös sarjataulukossa isompana erona, niin siihen tähätään nyt tulemaan lauantaina. Mitkä sä koet, että on KPV:n vahvuuksia tällä hetkellä? Me ollaan todella yhtenäinen joukkue, eli kun me ollaan kentällä sekä harjoituksissa että peleissä, niin siitä huomaa kyllä, että nyt on joukkue hitsaantunut hyvin yhteen ja ovat valmiita tekemään toisten puolesta ja joukkueen puolesta hommia. Et se on semmoinen suurin vahvuus, mutta sitten jos aletaan miettimään pelillisiä, niin me puolustetaan tosi kurialaisesti tarvittaessa eri kohdilla kenttää, että se vastustajia on vaikea saada meitä vastaan hirveästi avoimia maalintekopaikkoja. Meillä on ihan hyvä tasapaino pelissä, että myöskin vastahyökkäykset ollaan pystytty
eliminoimaan vastustajilta hyvin. Ja sitten taas pallollisessa pelissä, niin sinne ehkä tarvitsisi enemmän vielä parannusta, että saa ajaa monipuolisuutta. Että ei olla pelkästään yksilösuoritusten varassa tai sitten taas vastahyökkäystä, jossa ollaan taas oltu hyviä sarjaa avauskierroksella Helsingissä ja sitten Tepsiäkin vastaan täällä. Et kyllä me siihen pikkusen variaatiota enemmän sinne hyökkäyspeliin, niin ollaan vielä isompi uhka vastustajalla. Lauantaina vastaan asettuu Jaro, joka pelaa kyllä todella suoraviivasta peliä tällä hetkellä sarjataulukossa toisena sitten, niin derby-ottelu ehdottomasti tiedossa, niin joukkuetta ei varmaan tarvitse erikseen tähän otteluun sytyttää. No ei tarvitse sytyttää, että se on oikeastaan ihan hyvä. Toivottavasti on viimeisiä pelejä ilman katsojia, mutta sitten se lataus tulee taas tuosta derby-hengestä varmasti, että saadaan pelaajat varmasti sille tasolle, mikä pitää olla, kun ottelu pärähtää käyntiin. Että Jaro on suoraviivainen, sieltä löytyy taitoa kyllä pelatakin, mutta on nyt pelannut alkukauden suht suoraviivaisesti ja on pelannut paljon luonnonnurmella, jotka ei vielä ole ihan huipputikissä, niin varmaan sekin on myös vähän vaikuttanut siihen, että se riskitaso on pikkusen pienempi, kun ei pelata koko ajan sinne ahtaisiin väleihin, niin sen myötä varmasti ehkä odotan, että pikkusen pelaavampi Jaro voi olla tulevana lauantaina, kun on kenttä kunnossa varmasti, niin mutta tietysti ne, millä ne on elänyt ja tehnyt maaleja, ne on puolustanut hyvin, puolustanut välillä tosi syvällä, mutta sitten taas ollut tosi iso uhka, kun menee suoraviivasti linjan taakse joko laitojen kautta tai sitten keskisektorilta. Onko jotain tiettyjä asioita, mitä painotat joukkueelle nyt ennen tätä matsia, että mihin pitää ennen kaikkea kiinnittää ottelussa huomiota, jotta nuo 3 pistettä jää Kokkolaan? No kyllä se niin kuin, tavallaan se maltti siinä, että se henkinen lataus pysyy sopivalla tasolla, mutta sitten sen jälkeen se, että meillä on aloitteita ja me halutaan laittaa Jaro juokseen myös tässä ottelussa ja kääntyy ja ole uhka Jarolle, että kyllä se sitä kautta niitä maalipaikkoja myös tulee, että ei anneta Jaron puolustaa koko ajan vaan eteenpäin sieltä, että siinä varmaan ne tärkeimmät. Kausi alussa ja KPV:n tasomittari varmasti on taas ottanut yhden askeleen vaatimustasossa eteenpäin, eli voidaan odottaa nälkäistä joukkuetta lauantaina. Kyllä mä olen siitä varma, että nälkäinen joukkue, että nyt on vielä tuo yksi peli tuossa siirty vähän myöhempään, niin ollaan saatu sekä ladattua henkiset ja fyysiset energiavarastot täyteen ja varmasti on pelihinkuja, että sen verran pettyneitä oli lauantaina, kun jouttiin vetää Knistan pelin sijaan harjoitukset tässä vesisateessa, että siellä on pelinälkää löytyy joukkueesta ja varmasti on valmis. Kiitos Niko haastattelusta. Kiitos. Tulevana lauantaina 29.5. kello 17 KPV Jaro Kokkolassa. Tämä peli pelataan ilman yleisöä, mutta näet tämän ottelun ruudun kautta.